mitä kieltä mahtaa puhua hän. Kuka hän on? Mua hänen toivoisi niin lähestyvän. Mikä hän on? Hän päiväkaudet koiraa kävelyttää. Kuka hän on? Ja minne hän häviää? Tää onko fantasiaa vai joku ihastuksen? Hän voidaan silittää ja minä katson kahden tien. Muisto äänetön on, en ristin sielua nää. Selville saa. Mitä on tää?